9. lähtö päättää Toto Nelosen ja illan ravitte on Troikka lähtöryhmä olemme versille 2000 metriä poissa numero 5 Taikerla Vekke. Lop niin, ja Toto Fyras pelet sista amdelin Troikka loppe testi rykkä numero 5. Lähtö on liikkeelle starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölaukku numero 6, Four Facts, hyvin liikkeelle, 3 Who's Gentleman, mennään ensimmäiseen karteeseen, se hakee kärkipaikan, 2 Kaspar Nevasen kantaan, sitten 4 Rear Birdlander tulee toista rataa ensimmäisenä, sitä kertaa 3-8 Willis Rainmaker, ensimmäisessä karteessa puolta ulos ja takajoukkojen 9 Assured Manager, kolmantena sisärataa 1 Mayday Press, sen rinnalla kolmannessa ulkona 10 Hope Hunter, kun 8 Willis Rainmaker on hakenut paikan toiselta radalta. Ja takasuoraan mennään. Willis Rainmaker ja Taivaltamo toista ensimmäiseksi avauspuolikas 12.5 ja 4 Real Birdland on kärjessä. Hylätään numero 6, Four Facts. Harri Koivonen syynä liiat laukat. Hylätty numero 6. Ja kärkipaikka vaihtuu jälleen. Kolmosuosikki 8 Willis Rainmaker johtoon, kun on 400 metriä matkaa maaliin. 4 Real Birdland seuraa sitä. 3 Who's Gentleman kolmas sisällä. Ollaan hetken kuluttua kartumassa etusuoralle. Suosikki 10 Hope's Hunter etenee toista rataa ensimmäisenä kohti kärkeä. 9 Assured Manager, joka on kakkossuosikki, on sen takana toisessa parissa ulkona. Ja etusuoralle tullaan. 12 Power of Flower on kolmas ulkona. Avaustonni, numerolle 8, Willis Rainmaker, mennään aikaa 15.5.18, toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Siellä oli toisessa ulkona 11 Molto Brava, ei suinkaan numero 9, ja viimeisellä kierroksella ollaan 900 metriä matkaa maaliin, 12 Flower of Power, sillä on toisella radalla seuraamissa vaikeuksia kärjessä, ja kärjessä, jossa pyvää vauhtia pitää 8, Willis Rainmaker. Pahoin väsyy myös 4 Real Birdland, sen taakse jää 3 Who's Gentleman ja 1 Mayday Press. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja kärjessä jatkaa 8 Willis Rainmaker. Rinnallaan 10 Hope Hunter, jota seuraa 11 Molto Brava. Nyt 12 Power of Flower on saanut myös vauhdin päälle. On neljäntenä kolmas puolikas aikaan 19.5. 2 Kaspar Neva tulee puolestaan sitten toista rataa kolmantena on viimeisen 500 metrin aika ja 8 Willis Rainmaker, 10 Hope Hunter rinta rinnan. Tätä kaksikkoa seuraa 11 Molto Brava, kun 400 metriä matkaa maaliin kärki kaksikko tekee eroa muihin. 8 Willis Rainmaker haki toisessa karteessa kärkipaikan, sitä haastaa 10 Hope Hunter, joka olisi suosikki Toto 4 peliin ja nyt kääntää kiriin 11 Molto Brava, pikku yllättäjä olisi Toto 4. Loppusuoraan tullaan ja 8 Willis Rainmaker jatkaa kädessä, mutta 10 Hope Hunter saa sitä yliotteen, kun 100 metriä matkaa maaliin. 11 Molto Brava kirii puolestaan kolmatta ja on saanut loikkarin päälle. Kirii kärkeen. 10 Hope Hunter kakkosena, 8 Willis Rainmaker kolmanneksi. 11 Molto Bravaa. Viimeiset 500 metriä 17.0. Lähdön 9 voittajaksi vahvistetaan jo etusuoralle esittäytymään saapunut 4-vuotias Molto Brava, joka ottaa uransa toisen voiton komealla uudella ennätystuloksella 17.0.
Hevosen kasvattajaomistajat ovat Jarkko ja Matti Kervinen ja Satsi Talli Joensuusta. Jarkko Kervinen ohjastaa ja valmentaa. Oikein paljon onnea!